Tervetuloa kaikki neljän sille neuvottelupäiville, vammaisalan neuvottelupäiville. Tuolla joku lääkäripäivä on menossa, että osa ilmoittautuu tännekin tulemaan. Emme karsasta sitä, että tervetuloa vaan niillekin, jotka on väärässä seminaarissa. Osa oli mennyt Marina-kongressiin, että mä toivon, että nekin tulee sitten päivän mittaan sieltä pois, jos ei siellä ole parempaa. Neuvottelupäivien historia on semmoinen. Ensiksi sanon esittelen itseni. Mun nimi on Päivi Nurmikoikkanen. Tulemme THL:stä. Tässä on kollegani. Sanna Ahola. Huomenta kaikille. Ja Marika Kangas. Huomenta vaan. Mä annan tämmöistä yleistä infoa, miten täällä pitää toimia tai miten saa toimia. Toivotaan, että neuvottelupäivästä tulisi semmoinen nimensä mukainen kuin semmoinen, että me kohdataan toisiamme ja vietetään. Meillä on tuo seinä. Viestiseinä, ja nyt viestiseinää moderoidaan, että me toivotaan, että sinne tulee semmoista rakentavaa tekstiä, keskustelevaa. Näinä aikoina on erityisen tärkeää, että me niin kuin yhdessä rakennamme tulevaisuutta vammaissektorilla. Mä luulen, että tässä salissa on 330 ihmistä, jotka ymmärtää, mitä vammaisasiat on, ja me olemme niitä, jotka rakennetaan tätä eteenpäin, tätä elämää vammaisasioissa yhdessä. Sanna, sun roolisi tässä moderoinnissa. No itse asiassa mulla ei ole varsinaisesti roolia moderoinnissa, mutta tosiaan niin kuin Päivi sanoi, niin meillä on tässä tämä viestiseinä, ja siihen saa lähettää kommentteja, kysymyksiä, mihin aikaan tai missä vaiheessa tahansa tätä päivää. Ja tarkoitus on sitten, että kun tulee noita keskustelutaukoja tai muita taukoja, nostetaan sieltä sitten, tai minä nostan sieltä sitten esille semmoisia kommentteja tai kysymyksiä, joilla sitten voi olla yleistäkin mielenkiintoa. Varmasti moni hyvä kommentti jää nostamatta, että sitten ei saa loukkaantua, koska aikaa on rajallisesti. Toinen asia, mitä sinne tulee, ja nyt on tällä hetkellä jo, niin on näitä tällaisia kyselyitä, äänestyksiä. Eli tämä ensimmäinen äänestys on, millä mielellä tulit? Ja siinä on sitten vaihtoehtoina A, innostunut ja odottava, joka tällä hetkellä onneksi vaihtoehdoista johtaa äänestystä 83%. Sitten on en osaa sanoa, eli nämä, mitkä vielä käännytetään. Ja pakko tulla, kun oli maksettu, heitä ei nyt ainakaan kukaan tunnusta olevansa vielä. Joo. Ja tosiaan näitä äänestyksiä tulee myös lisää sitten tässä päivien mittaan. Tuossa on ohje, että tekstaa numeroon 12154 ja aloita viesti thl.väli ja sitten laita tämän äänestysasian. Tai mene www.viestiseinä.fi/thl ja kyselyt. Ja tämä on, tekstiviesti on ihan normaalisen tekstiviestin hinta, niin jos semmoinen teillä hinta on. Mutta Marika, sinulla on ihan varmaan, Marikahan on puuhannut tätä lähes vuoden tätä päivää, niin hän on nyt tautivuotelta noussut tänne näin, että hänelle pienet aplodit, sainko. Pakko oli tulla. Ei voi jättää välistä. Ei, mutta mitä sulla olisi kerrottamaan meille? Niin, no tuossa Päivi ja Sanna jo oikeastaan kertokin, mutta jos mä hyppään tänne, niin tässä oli siis vielä tarkemmin nämä ohjeet. Eli kommentit lähetetään esimerkiksi numeroon 12154 ja siihen sitten THL, ekaksi välilyönti ja sitten se kommentti. Ja sitten tosiaan se verkkosivu on yksi. Tai sitten voi twiitata Twitterissä hashtagillä VPN-päivät. Niin ne kaikki tulee sitten tänne meidän sivuille myös. Ja sitten se äänestys tosiaan vie, että se on vähän erilainen. Että Twitterissä, kun ei voi äänestää, niin sitten siinä oli se tekstiviesti mahdollisuus tai sitten se viestiseinä. .fi/THL, eli se verkko-osoite. Mutta tuolla on, niin kuin tuossa käytiin läpi, niin tuolla on aina ohjeet tuolla ylhäällä vielä, että voitte tässä nyt äänestellä tuota ekaa kysymystä. Mutta sitten meillä on täällä apuna ollut paljon muitakin ihmisiä neuvottelupäivän järjestämässä. Eli meillä on Stina Sjöblom on tuolla meidän vammais- ja apuvälineet-tiimistä. Sitten Sarjana Savolainen on täällä vasemmalla. Ja sitten on siinä Aini Kimpimäki on vieressä. Aini kuljettaa mikkiä. Sitten Susanna Haapala on jossain siellä, kuljettaa myös mikrofonia. Sitten meillä on tuossa Minna Nurminen, Kaisa Kokko, Misha Henriksson tuolla
ilmoittautumispisteellä ja Raija Remes tänään. Ja sitten meidän erityisesti yleisavustajat on Mirja Vaurama ja Saara Efana, jotka sitten voi auttaa muun muassa ruokailussa. Mutta kaikilta meillä ei ollut tämmöinen vihreä kaulanauha. Päivi ei suostunut laittamaan, kun kaikki kuulemma tuntee sen muutenkin. Kysykää multakin, kyllä auta. Voi pyytää sitten apua. Ja sitten meillä on täällä siis induktiosilmukka salissa käytössä, että onko joku induktiossa, käyttääkö, toivottavasti toimii, mutta ilmoittattehan, jos ei, jos on jotain häikkää. Ja sen takia, ja myös sen takia, että meidät videoidaan ja että kuullaan kaikki, niin puhutaan aina mikrofoniin. Eli odotatte sen aikaa, kun tulee mikki teidän luokse, sitten, jos jotain kysymyksiä. Sitten ruokailusta vähän sen. Meitä on näin paljon, niin jos teille ei ole ihan hirveä nälkä, niin voitte eka tutustua messuihin tai käydä vessassa tai muuta. Niin jos on mahdollista, niin voitaisiin mennä silleen vähän vaiheittain. Et sinne saattaa kuitenkin muodostua jonoa. Ja sitten erityisruokavalioita voi kysellä sieltä keittiöhenkilökunnalta, että ne on kaikki nimellä sinne ilmoitettu. No sitten jos tarvitte VLANia, niin täällä on Scandicin VLANi käytössä, eli Scandic Easy pitäisi löytyä sieltä verkkoyhteyksistä, ja siihen kun laittaa nimen ja puhelinnumeron, niin pitäisi toimia. Kyselkää taas, jos ei toimi. Ja sitten vielä nimilapuista sen verran, että jos olette jäämässä tänne toiseksi päivään perjantaiksi, niin ottakaa ne ihmeessä itsellenne, että ei tarvitse palauttaa vielä, mutta sitten jos lähdette tänään pois, niin palauttakaa sitten tuohon ilmoittautumispisteelle ja sitten huomenna viimeistään kaikki. Ja tosiaan esitykset ja sitten PPT-esitykset ja nämä videoinnit tulee sitten jälkikäteen vammaispalvelujen käsikirjaan vielä nähtäväksi. Esitykset on nyt jo. Niin, osa esityksistä on, mitä ollaan saatu nyt etukäteen, niin on ollut siellä, mutta kaikki ei ole. Mut ei mulla muuta varmaankaan. Kiitoksia. Ja todellakin meiltä kaikilta voi aina kysyä, vastaamme jos ymmärrämme, mitä kysytte ja mitä haluatte. Haluaisin sanoa tuosta näyttelystä, niin menkää katsomaan. Se on todella hienon näköistä, mitä mä katsoin tänä vuonna. Että on paljon erilaista infoa ja tietoa, niin kannattaa mennä sinne katselemaan ja miettimään, mitä ne on. Ja sitten päivän kulusta semmoinen, että me yritetään pitää aikataulusta kiinni, niin olen sopinut esiintyjien kanssa, että 5 minuuttia ennen kuin heidän pitäisi lopettaa, niin sanon 5 kovalla äänellä. Jos ei se mitään auta, niin sitten jotakin performanssia tai muita asioita, mutta se on sillä tavalla. Päivän kulusta me ollaan aloitettu viime vuoden jälkeen, kun oli edelliset päivät, niin saatiin palautetta 78 henkilöltä. Tänä vuonna toivomme, että saamme 301 henkilöltä. Teille tulee ensi viikolla kysely, mitä te ajattelette tästä päivästä. Ja me ollaan tuijotettu ja luettu sitä viime vuoden palautetta. Meillä on vähemmän esiintyjiä tänä vuonna, mutta meillä on kuitenkin tiukka aikataulu. Ja Jaana Huhta on tulossa iltapäivällä, hän valmistelee sitä esitystä vielä eilisten infojen jälkeisesti, niin meillä on mahdollisuus monenlaisiin ajankohtaiseenkin asiaan. Eli tullaan keskeyttämään, tullaan miettimään. Tämä aamu on ajateltu, että tässä me lähdetään sosiaalityöstä ja sitten asiakkuudesta ja yhteistyöstä. Se on aamupäivän teema. Iltapäivällä siirrytään tähän lainsäädäntöön ja eduskuntaviestiä kuullaan ja mietitään, mitä ollaan tekemässä. Ja sitten me saadaan iltapäivän huipuksi, me saadaan Exotesta viesti, että miten on, kun ollaan lähdetty innovatiivisesti suunnittelemaan jotakin ja kokeilemaan asioita, niin miltä se näyttää. Ja päivä päättyy sitten yhteenvetoon, joka voi olla yllätys meille kaikille. Huomenna, toivottavasti on iloinen yllätys, olemme tilanneet semmoisen iloisen yllätyksen. Ja huomenna sitten taas on Kehaksesta, kehitysvammaisten asumisesta, koko aamupäivä. Kuullaan mielenkiintoisia tuloksia ja mitä pitää vielä jatkossa tehdä. Iltapäivällä siirrytään soteen ja soteen arviointiin ja sitten päätetään vielä, ja miten me jaksamme eteenpäin mennä. Että tämmöinen on päivien kaari, mitä me ollaan mietitty, mutta mä kehotan, että silloin kun päivät on loppuneet ja saatte sen viestin, niin vastatkaa. Te vaikutatte silläkin tavalla näihin päivien sisältöön, jos me jatketaan ensi vuonna. Me kysytään myöskin sitä, että kannattaako näitä pitää. Miettikää. Mutta kiitoksia kollegoille ja
Ensimmäinen tilaisuuden avaus varsinaisesti on Tuire Santamäki-Vuori, meidän THL:n uusi osastopäällikkö, viime syksynä aloittanut. Hän on meillä hyvinvoinnin laitoksen hyvinvointiosaston osastopäällikkö, näin voidaan sanoa. Meillä on hyvin pitkiä nimiä aika usein, mutta sitten niitä lyhennetään sellaisille nimijuttuja, jotka lukihäiriöisillä on hyvin vaikeita, missä kohtaa on mikäkin H. Tuire on aiemmin toiminut edellisen hallituksen aikana valtiosihteerinä valtiovarainministeriössä sekä työ- ja elinkeinoministeriössä. Sitten hän on työskennellyt, mistä mä tunnen hänet aikaisemmalta, on JHL:ssä puheenjohtajana. Ja sitä ennen sitten palkansaajan tutkimuslaitoksena tutkimusjohtajana. Ja hän on kansantaloustieteen dosentti, eli meillä on ainakin kerrankin nyt semmoinen johtaja, joka ymmärtää rahasta ja numeroista. Että olen hyvin iloinen siitä, koska minäkin tykkään numeroista, niillä vaikutetaan. Tuire, pitemmittä puheittaa, tervetuloa tänne ja ole hyvä, Estradio on sinun.